Minusta vaan on kiva viettää aikaa ulkona. Minä sitten tykkään käydä kahviloissa. Vapaa-herra, mä haluan tulla kirjastoon. Voi kun vois mennä taas ulos. Avustajakeskuksen välitys, Sirke. Voinko auttaa? No, mitä sä haluaisit tehdä? Niin no, mä haluaisin käydä ulkona. Lenkillä. No, kyllähän se vaan järjestyy. Tuo meidän Juuhan unohtaa helposti kaikki uudet kasvot. Ei se mitään. Pitää vaan ottaa tavaksi nämä visiitit. Missähän ne mun avaimet oikein on? Sinne oikeaan taskuunhan sä ne laitoit. Ai joo. On mulla välillä parempiakin päiviä, mutta yleensä en mä varmaan osaisi jäädä edes oikealla pysäkillä pois. Enkä mä kyllä uskaltais mennä liikennevaloihinkaan. Nekin on jotenkin niin oudot nykyään. Tiedäks, musta tuntuu, että tää on kuule elämää.